sen päähän laitan vettä, kun se menee korviin. Lähtisikö se mun kanssa? Tuossa on hevonen käy. Niin, täällä haisi ihan hevosen kakalla. Joo, niin haisi. Mä ihmettelin kanssa, mä katsoin tuossa kavion jälkeen. Voiko ne uudistaa hevosen? Ootteko näytän lehmää? Nöö! Oikein ei saa tollas. Kylläpä ui pitkänä tuo koira. Ukkiin päähän. Joo. Nyt se tulee takas. Tässäpä oli kylmä kohta. Jade. Siellä tulevat! He tulevat kilpaa täältä! Kumpi tätä voittaa? Kumpi voittaa? Kumpi voittaa? Jukka on pienellä etuverolla, mutta Jade tulee perässä siellä. Jade tulee perässä. Kovalla kiireellä. Hän sieltä tulee. Kumpi voittaa? Jade voitti! Jade voitti! Siinä voittaja. Katsokaa hänen uiva tyyliä. Ihan täysin puhdas koiratyyli. Niin puhdas kuin voi olla.